Kaikille meikäläinen Joonas ja me tehdään tänään sellainen kuin Skylander-korttien availu. Ja 35 korttia. Ja nyt minä vedän tämän auki. Täältä löytyy tosiaan 35. Eikä otan tämmönen. Tässä kyllä ei näytä ihan 35. Niin kuin näette. Mun kissa häärää tos. Mene pois, Mirri. Noniin. No menee tonne. Ja kissa on hyvä laittaa sen kiinni. No joo, ei. Tässä on muiskä, hei tässä vieressä. Älä nyt liikutaisi. No niin. Sori. Nointista keikhaa. Avataan paketti. Älä poissu. Isi sormi. Älkää vetkö, tossa on nakki. Ai. Älä nyt oikeesti. Mitä video tulee? Oikees olen minä. Kakkapeppu. Hei, täällä on se Mattias. Ei täällä oikeesti mitään kissaa. Täällä on 2 piiperrystä tuolla. Elikkä, no sä voit tulla tohon vieresalle. En. Vitusta tulee. Mikä tämä on? Hot head. Alkaa tästä, eli täällä on tämmönen kiiltävä kortti. Se on niin Darkspyyrä. Nyt mä annan aina tolle, että voi. Darkspyyrä. Sitten täältä tulee Trigger Happy. No, se kortti. Mä ammutin taas tuolla. Sitten täältä on Pop Pizza. Eikö siis Fitch. Pop Fitch. Fitchu. Täältä tulee Hot Heat. Mun yksi lemppari korteista on Hot Heat. Älä heittele. Okei. Sitten täältä tulee Oh my god! Vahairvild. Sitten täällä tulee koira. Ei kukaan suomena. Kato. Chop. Koira. Dok. Chop. Istu. Täältä tuli Normispyyrä. Onko sun se lihaspyyrä? Mulla on 2 pyyrää. Tässä on Dark Spyyrä. Sitten tässä on, missä sä oot? Siinä on Normispyyrä. Joku väärä. Se on väärinpäin. Tässä tulee Mikä nimi? Eruptor. Eucalyptus. Mikä? Boomer. Nyt tulee Boomer. Boomerissa. On pitkä paino. Ja mulla on vielä näin helkutisti availtavana. Stummas. Mä oon pelannut tätä vastaan, sairaan helppo oli. Voitin sen tällä Darkspyrällä. Hei, kattokaa. Steel Elf. Poro. Steel Golf. Hei, se Elf on poro. Ja muuten me oltiin tänään äsken. Me tultiin pelaamasta jalkapalloista ennen me käytiin pelaamassa Frisbee-golfia. discgolfia. Nyt tulee Double Trouble. Eikö se ole ilman fightti? Kattokaa. Fadi. Toi voi tossa selitellä kumpi voittaa. Tästä tulee Kalja johtaa. Kalja ei hyökkää toisella puolella. ei, mä oon muuten Kalja voittaa, mutta ES. Tyyppi rupeaa juomaan ES kesken peliä. Nyt ne kortit lähtee tohon. Oi vittu, mun aksasi sormi. Älä kiroile! Kesi kesken sormi, vittu mun aksasi sormi. Spark Dragonfly. Ai! Mene vaan vitsi. Ai!
ihan sama tuolla. Dark Spray. Siis... Jumalauta. Odottakaa hetki. Niin, eli sen hoitelun jälkeen. Spark Dragon Fly. Tosta vaikka sinut. Combat Hat. Combat hattu. On ilmeisesti jo Ignitor. Oli tätä nimeen. Ja siinä on koko kortti. Kuuluisiko se näyttää näin? Vai näin? Ignitor. Nyt tulee Pirat Hidden Reasure. Meillä on vielä aika paljon kortteja jäljellä. Mä ehkä teen osa 2 näistä. Ja sitten heti tähän putkeen, koska mulla oli aika oikeasti kortti. Se valataan hyvä kortti. Grill Grad. Troll Smash ja Dynamite Toos. Hyvät tuokset. Chine Whippi ja Skull Charge. Tyypin nimi on Just Roaster. Mä en näe. Just Roaster on siinä. Nytten Drill Sergeant. Zombie. Siis Zombi. Ihan kyllä tää sanoo zombi. Hex. Mun lemppari 1. Yksi lempparimmista Hex. Jumalan kautta legendaari. Tää on legendaari josti se. Fear the Dark. Legendaari. Me saatiin legendaari. Ja Hyperb. Parp. Pyro Archer. Voi, mitä teille kuuluu? No, ei nyt ainakaan hyvää. Siis tämmönen kortti. Warmer. Te näettekö tätä Spideria? Skin. Se on Spider. Warmer. Te näettekö tosta? Tästä vaan. Tälle mikä. Tästä on yksi loppureikki. Mä saan lisää valaistusta. Että Persephone. Persepuhelin. Persephone. On 8 minuuttia kuvattu. Bridgehei Hat. Mulla vissi on jo 2 Bridge. Saanko mä toisen Bridgehei Hatin? Se on Spider. Mä etin nopeaa sen. Mä en jaksa laittaa pauselle. Ignitor. Onko se sitten täällä kasassa? Ei. Osaat mä oikeas toisen tommosen? Tässä on yksi Combat Hat. Ei kun niin mä sain Combat Hatin enkä Bridgehei Hattia. No joo, sit tulee näin. Ding. Wrecking Ball. Stump Mash. Katsotaanko mä sain toisen Stump Mashinkin. Ei toi Stump Mash. Virrat siis. Ei. Missä on sellainen? Jos mennä vahingossa tonne. Tää tulee. Tiedän mä mut.
Legendaarinen taas. Jos noi pääkalonkuvat on legendaarinen. Host Roaster. Sumburn. Brrn. Fetch. Blastoner. Slamban. Näin te näette hyvin tässä Slambani. Jotakin te ette nähnyt. Trigger Happy. Kaikki kortit on tässä. 35 korttia. 10 minuutissa. Jos ihmettelee, miksi tänään sain ne. Tos mulla on aika tähän videoon. Tos noin. Jos tässä katsotaan, niin tos noin. Tossa on mun kameran toi. Mä kuvaan selfillä, tabletilla, tossa. Itse on tosta vähän ylhäällä. Samsungi, mulla oli näyttö rikki. Sitten tuli jos. Otan kaikki nyt tähän kasaan, että mä näytän vielä kuinka paljon näitä. 2 lekeä saatiin. Ja missä haluan, että ne on väärinpäin. Niin mä en nopea tässä videolla, vaan mä vetelen. Samalla vähän pölpötän kaikkea. Kello on... Kello on 20:10 illalla. Ehkä vasta julkaisen tän. Noin niin, onko tänään vissiin perjantai? Joo, lauantaina. Näin kattokaa Sammarinaakkista kortteja. Mitäs on? Olisiko täällä enemmän täällä? Näin. Sitten alla. Saako sitä edes pois? Ei saa. Niin. Mä otan nämä kortit tänne näin, että... Että toivottavasti tykkää sitten tästä videosta, kunhan te teette näin, tulee hyvä myös te teette näin. No vähän surumieli, että se on hei kaikki.